again. This is the demonstration of our dance called Tyttöni mun, the girl of mine. This is done to a song by Pasi and Anssi and their latest single called Tyttöni mun, featuring Meiju Suvas. And we are on the official music video of the dance as the background dancers. So we did a choreography just for the song. And that's why, because it's done for a music video, it is just a one-wall dance, so you'll always be facing the camera, or in this case the front wall. It is a 64 count intermediate level dance, and it has restarts on walls 2 and 5. You will hear the lady singer, and you will have the restarts on after walls 32, counts 32, and you will have additional restart after count 48 on wall 3. So on 2 and 5 after 32 counts, and then on wall 3 after 48 counts. Those are the specs. Enjoy the dance. Se ilta oli kumma, kun tapasin se lyyli. Se otti haltuun lattian, kun Matti vei tyyliin. Sanomatta selvää, ei selvänä me oltu, mut jokin siinä klikkas ja hain narikasta koltu. Ei saatu kai me taksia, kun käveltiin me rantaan. Mietin taivaallista faksia ja astui lehmän lantaan. Kengät lähti hiiteen ja loput kaikki muukin. Sanoin tänään mahis oli saada pikku suukokin. Se ilta oli lämmin, sua katsoin kiihkeämmin, huulemme kosketti kai. Vartalot tanssi yössä, rakkauden kesätyössä. Parhaimman palkinnon sai. Se ilta oli kumma, hiukset tytöllä niin tummat. Ja oi miten taipuisa uuma. Kun koivujen alla sua suutelin silloin. Miten tulikin kuuma. Aamulla kun heräsin, oli karse soija. Poissa oli vaatteet ja poissa oli voima. Rantapallosta päähän osumaan kun otin. Mä mietin missä on ja en tarvitse kyllä shotin. Pallon näkösuojana mä juoksin metsän reunaan. Joku osoittelias koudet alkoi seuraa.Yyterissä nää kun ammut väärällä rannalla. Puhelinnumerosi löytyi Sannalta. Se ilta oli lämmin, sua katsoin kiihkeämmin, huulemme kosketti kai. Vartalot tanssi yössä, rakkauden kesätyössä. Parhaimman palkinnon sai. Se ilta oli kumma.